Tervetuloa kuuntelemaan Hetkinen ohjelmasarjaa. Ohjelman nimi tulee samannimisestä Raamatunlukijain liiton julkaisemasta Raamatunlukuoppaasta Hetkinen Raamatun lukemiseen. Se on 4 kertaa vuodessa ilmestyvä kotiin tilattava lehti, jossa on päivittäinen Raamatunlukuohjelma ja jokaiseen lukukohtaan liittyvä selitysteksti. Tässä ohjelmasarjassa tapaamme Raamatunlukuopas Hetkisen selitystekstien kirjoittajia. Keskustelemme siitä Raamatun kirjasta, jota kukin selittää nyt meneillään olevassa Hetkisen numerossa. Luvassa on siis tutustumista Raamatun kirjoihin ja Raamatun opettajiin. Minä olen Anu Vuola ja tänään vieraanani on Rajavartiolaitoksen kapteenin ja pastorin tehtävistä eläkkeellä oleva Aki Miettinen. Tervetuloa. Kiitos. Mukava olla täällä. Mukavaa, kun olet. Aki, milloin sä itse aloit lukea Raamattua ja miksi? No, se tapahtui kesällä 76, kun mulle todistettiin Jeesuksesta ja annettiin Raamatun lukuohjeet. Ja että lue Johanneksen evankeliumin roomalaiskirje. Ja minä luin ja tapahtui ihmettä. Jumalan sana, kun mä sitä luin, niin teki minusta syntisen Jumalan ja myöskin ihmisten edessä. Mutta sitten varsinaisen kimmokkeen sain, kun usko tuli minuun sitten. Jeesus sai minut kiinni nälkämaassa Kainuussa, niin heräsi se kysymys, että voinko mä olla sotilas ja Jeesuksen opetuslapsi. Ja se johti siihen, että mä aloin sitten myöskin lukemaan ja tutkimaan Raamattua syvällisemmin, siis ratkaistakseni sen ongelman. Ja se oli mulla aika monen henkilökohtainen yllätys, kun tästä yhdestä käskystä niin löytyi heti 4 eri mielipidettä ja kaikki perustelivat sen Raamatulla. Joo, se onkin mielenkiintoinen näkökulma Raamatun lukemisen aloittamiseen, että on todella niin kuin oma kyllä se johti siihen, tarkka kysymys siihen. Joo, siis se johti siihen, että täytyy siis hankkia kirjallisuutta siihen tueksi, koska se nyt ei niin vaan aavennut vuorisaarnaa, kun lukee, niin Jeesus on siinä ihan mustavalkoinen. Ja kaikista muista käskyistä ollaan yksimielisiä, mutta kun tullaan käskyyn ala tapa, niin hyvänä aika siellä on Augustinuksen oikeutetusuran oppia. No Jeesus ja ensimmäiset opetuslapset kristityt oli pasifista ja hän selkeästi sitten siellä on tämä kristillinen pasifismi, eli saa mennä puku päällä, mutta ei asetta, täyspasifismi, joka ei salli politiikkaakaan. Ja sitten vielä ensi-iskuteoria, eli jos tiedät, että joku valmistelee pahaa, niin iske ensin, jotta sitä pahaa ei voida toteuttaa. Ja sitähän oli aika lailla nuori uskova, oli ymmällä. Joo, ja siinä tuli samalla tämmöinen pieni kirkkohistorian näkemysten kirjo myös sitten. No joo, kyllä siis. Ja tänä päivänä nämä kaikki on sitten olemassa myöskin. Ja me saadaan vaan Suomessa kiittää niistä olosuhteista, että voi vielä oman tuntonsa tai elämän katsomuksessa mukaisesti valita, että ottaako aseen vai ei. Ja mun ei tarvitse enää onneksi siihen ottaa kantaa. Sä Aki kirjoitit Hetkiseen selitystekstejä Luukkaan evankeliumin lukuun 12. Kerrotko lyhyesti, että mitä tuo luku sisältää? Tämähän on haastava luku siis tässä. Jeesus on jättänyt fariseuksen korjasielun voihuurot ja sitten hän teemathan menee kyllä melko lailla polveilleen. Eli siinä on ensin tämä ulkokultaisuuden varoitus ja sitten siinä on se oikea pelko, josta tänä päivänä hyvinkin paljon puhutaan, ja oikea pelko. Ja sitten tulee tämä toinen Jeesuksella hyvin usein esille tuleva varoittava teema, eli mammona, suhteemme varallisuuteen ja kuinka siihen käytämme. Ja siihen aika lailla luonnollisena jatkona tulee sitten Jumalan huolenpito, joka on todella, Jeesus tuo sen maalaa voimakkain värein. Ja sitten onkin kaiken taustalla, jos ottaa tämän luvun kokonaisuutena, niin on tämä eskatologinen näkökulma. Eli siis meidän tulee toimia sitten tietoisena siitä, että tulevat tuomiot ovat edessä, Jeesus palaa takaisin. Ja tietysti sitten yllättävä
on myöskin tuo, että Jeesus on niin mustavalkoinen, että ei hän ole rauhaa, vaikka hän on rauhan ruhtinas, niin suhde häneen siis ratkaisee jopa niin, että hän sanoo, että siellä priitaudutaan jopa kodissa isä poikaa vastaan, poika isää vastaan. Ja kaikki päättyy sitten näihin lopun ajan kuvaukseen, aikaan merkkeihin. Joo, ei kuulosta ihan helpoimmalta Raamatun jaksolta ehkä. No ei niin, siis, eikä Jeesus meitä koskaan päästä helppoa. Niin. Siis hän on mestari, totta kai kun hän on itse sana, niin hän on myöskin mestarillinen sanan käyttäjä. Joo, ja Jeesus tosiaan tässä luvussa opettaa paljon. Ja yleensäkin Jeesus opetti paljon, ja niitä opetuksia on meille säästynyt onneksi paljon näissä evankeliumeissa. Kun me luetaan Jeesuksen opetuksia Raamatusta, niin aina ei tule kiinnittäneeksi huomiota, että kenelle ne alun perin oli ne opetukset suunnattu, niin ketä kaikkea Jeesus opetti? No, ja tämä on muuten aika tärkeä. Siis ainahan pitäisi kiinnittää huomio siihen, että kenelle Jeesus tai muutkin esimerkiksi Raamatun kirjeet. Mutta Jeesushan opetti ennen kaikkea opetuslapsia, niin kuin tässäkin. Mutta Jeesus oli persoona, joka viehätti, kiehtoi, veti puolensa suuria kansanjoukkoja. Eli samalla kun hän opetti opetuslapsia, niin siinä oli kuulijakuntaa kyllä sitten. Ja tietysti hän opetti opetuslapsiaan, hän opetti suuria kansanjoukkoja ja sitten kuulijakuntana usein oli myöskin fariseukset, jotka sitten kiusasivat häntä. Ja tämä on mielenkiintoista, siis sitten tietysti tämä tässäkin luvussa tulee esille tämä kysymykseen toisella kysymyksellä vastaaminen, eli se keskustelutapa siihen aikaan oli tällaista. Ja sen tähden nämä tekstit ovat todella eläviä, haastavia, ja näitä ei käy, jos haluaa päästä sisälle, niin se ei ole niin kuin ruotsinläksyn lukeminen, että hauki on kala, ajai kun on vaikeaa, vaan todella täytyy pysähtyä ja miettiä ja nimenomaan se, että kenelle Jeesus puhuu. Joo, tämä oli hyvä nämä kolme hyvin erilaista kyllä niin kuin kohdetta, tavallaan ne opetuslapset, sitten koko kansanjoukko ja sitten nämä fariseukset, jotka esiintyy aika lailla Jeesuksen vastustajina, hänen opetuksensa vastustajina evankeliumeissa useimmiten. Mutta oliko Jeesuksella jotenkin, tai hänen opetuksissaan erilaisia sävyjä riippuen siitä, keitä hän opetti? Kyllä, ihan niin kuin tässäkin tuo Luukkaan, siis edellinen luku, eli 11. luku, niin kyllähän fariseukselle oli erittäin jyrkkä nämä voihuudot tai huudahdukset. Ja hän käyttää niinkin voimakkaita sanoja fariseuksista ja kirjanoppineista, että te olette isästä perkeleestä, niin kyllähän nämä kuulostaa aika karseilta tänä päivänä, jos uskaltaisiko niin sanoakaan, ja ei kai se meille normaali ihmisille soveliasta olisikaan, mutta Jeesus on näin jyrkkä fariseuksilla ja sitten toisaalta taas syntisille. En minäkään sinua tuomitse, mene rauhassa ja sinun uskosi on sinut pelastanut ja uskosi on tehnyt sinut terveeksi ja tällä tavalla, että se kyllä Jeesus osasi huomioida kuulijakuntansa. Joo, se on taitavan opettajan merkki. Kyllä. Joo. No, jos ajatellaan tätä Luukkaan evankeliumin 12. lukua, jota siis tuolla hetkisessä selitit, niin mikä näistä Jeesuksen siinä antamista opetuksista on mielestäsi meille tällä 2020-luvulla eläville suomalaisille ajankohtaisin? Kyllä mulle henkilökohtaisesti niin siitä nousee tämä Jumalan huolenpito. Huolenpito siis, että kuinka paljon me turhaan murehdimme. Ja toisaalta sitten myöskin tietysti tämä toisaalta tämä lopun aika. Sitähän meille aina jokainen sukupolvi sitä elää omalla tavallaan, mutta tämä Jumalan huolenpito, Jeesus tuo sen niin voimakkaasti, että kun sen saisi imettyä sisäänsä, niin kyllä elämä olisi paljon kevyempää varmastikin näin, että
Jeesus tässä todella käyttää vertaa kukkiin, lintuihin, niin vaikkei ne töitä tee, no meille kuuluu työnteko, mutta siinä on sitä samalla tavalla, että siinä, että kun Jumala siunaa meidän työntekomme, niin tulee myöskin se muistutus siitä, että me olemme yhtä lailla riippuvaisia Jumalan huolenpidosta kuin ovat luonnossa olevat kukat ja linnut. Ne on täysin riippuvaisia siitä, että Jumala pitää niistä huolen, niin kuin mekin olemme, vaikka me pidetään monia asioita itsestäänselvyytenä, niin eivät ne olekaan. Esimerkiksi terveys, niin kyllä mä saan kiittää Jumalaa joka päivä, että mä MS-tautisena pääsen tuossa vaan lenkille lähteä. Niin, joo, tämä on meillä hyvä kaikkien muistaa, kyllä. Kyllä, no jos ajattelee Jeesuksen opetuksia evankeliumeissa ihan yleensä ottaen, niin mikä opetus on sulle juuri tällä hetkellä puhuttelevin? Kyllä mä en pääse vuorisaarnasta. Siis mulla on kaksi sanoa, siis Matteuksen evankeliumissa nimenomaan vuorisaarna ja sitten viime aikoina nimenomaan sitten ne Matteus 24-25, niin kyllä ne on niin kuin sellaisia, jotka puhuu koko ajan. Että vuorisaarna todella niin kuin Lutherkin sanoi, että se pitäisi lukea jokaisen kristityn kerran päivässä. Ja siinä tulee se Jumalan valtakunnan perustuslaki. Mä en koskaan voi kuvitella, että mä täyttäisin sen, mutta se kertoo niin selkeästi ja niin oikeastaan mustavalkoisesti ne raamit, joiden mukaan Jumala armossaan haluaisi minua ja jokaista omaansa kasvattaa. Ei niin, että ne pelastaisivat meidät tai lisäisivät Jeesuksen työhön jotain, vaan sen tähden, että meistä tulisi oikealla tavalla positiivisesti radikaaleja yksilöitä tähän pimenevään maailman aikaan, jossa toisaalta siis tämä Jumalan pelko, Jumalan pyhyys on häviämässä. Joo, tärkeitä ajatuksia. Kiitos Aki Miettinen näistä mielenkiintoisista ajatuksista, joita tässä jaoit tämän Luukkaan evankeliumin 12. luvun pohjalta. Seuraavassa ohjelmassa keskustelemme tarkemmin Jeesuksen opetuksista tässä luvussa. Ne käsittelevät vainoja ja kristittynä valvomista, mutta myös esimerkiksi rahan käyttöä, niin kuin tässä mainitsitkin jo aiemmin. Hetkinen ohjelmissa haastatellaan samannimiseen Raamatun lukuoppaaseen selitystekstejä kirjoittaneita Raamatun opettajia. Ohjelman tuottaa Raamatun lukijain liitto. Hetkisestä ja Raamatun lukijain liitosta saa tietoa ja Hetkisen voi myös tilata numerosta 045-122-3664 ja sivuilta rll.fi.